Tuntuuko kissanpennun ruokkiminen tieteeltä? Ei hätää, tää on helpompaa kuin uskotkaan. Paras ruoka on sellaista, joka on suunniteltu nimenomaan pennuille, maistuu sinun pikkutiikerillesi ja sopii teidän arkeen. Märkä ruoka on usein herkkua ja auttaa nesteytyksessä. Kuiva ruoka taas on helppo annostella ja säilyy hyvin. Monet yhdistävät nämä kaksi, eli sekaruokinta on loistava tapa saada molempien parhaat puolet, mutta kuinka paljon ruokaa pitäisi antaa? Aloita pakkauksen ohjeesta. Jos ruokaa jää jatkuvasti yli, pienennä annosta. Jos kulho on tyhjä heti ja pentu näyttää nälkäiseltä, lisää hieman. Ja muista, pennut rakastavat rutiineja. Tarjoa ruoka useassa pienessä erässä päivän aikana rauhallisessa paikassa. Raikas vesi on myös supertärkeää, juomalähde voi olla hitti. Valitse siis laadukas penturuoka, seuraa pennun vointia ja nauti yhteisistä hetkistä. Kiitos kun katsoit, muista tilata kanava